Moi ja tervetuloa uuden Foodcraft Glory-jakson pariin. Tehdään tänään ilman twistiä ja hei, viime jaksossa me tehtiin twistillä nimeltään 11 eri liikaa Foodcrafti. Kannattaa tsekata se tämän jakson jälkeen nimittäin, jos et ole nähnyt vielä, siis se on oikeesti, se on hyvä jakso mun mielestä. Ja ylipäätänsä jos digaat tästä sarjasta, niin hittaa tähän videoon ihmeessä tykkäys. Ja jos sä oot vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä myöskin se kanava tosta alta. Mut siis joo, mennään tähän draftiin pointsella niin kuin aina ennenkin. Ja toi format tulee tässä, 4-3-2-1 on Solid Formation, mennään sillä siis. Ja toi kapua sitten vaan, Paulo Dybala, Messi, oi Team of the Season Robben. Sääli, että se ei oikein tähän Formationiin natsaa ihan hirveän hyvin silleen, että tässä ei ole niinku RM-spottia, vaan RF. Mutta Robben on kuitenkin Robben, mennään siis sillä. Ja sit katsotaan vaan, Strikerix Tots Leva kautta Auba, olisi niinku tosi kova. Ei tuu kumpaakaan näistä veijareista, tulisi 88 Aubameyang. Joka tietenkään ei ole mikään paras versio Aubasta. Mutta pitäisikö se silti ottaa ihan vaan koska se on Auba. Ja meillä on jo Robben, että olisi niinku Bundesliigaa valmiina nämä linkit, joten otetaan Auba. Koitetaan tehdä vähän enemmän Bundesliga-draftia ehkä tästä, jos tulee niinku hyvät valinnat vaan, koska Bundesliga on ihan nice. Enkä mä kauhean usein tee niinku Bundesliga-twistillä, tai en se mikään twisti on, mutta siis niinku en vaan usein tee Bundesliga-drafteja ylipäätänsä. Oikeassa tuli sitten niinku Susaettaa, Musaa, Walcottia, Suso tai Tauvin. Linkkeen puolesta kukaan ei ole mitenkään älyttömän, mutta tämä Man of the Match Walcott on tosi sweaty, 97 pace. Itse asiassa tästä draftista saattaa tulla tosi supernopea drafti. Musta tuntuu nimittäin, niinku puhun nyt vaan paceista, en puhu niinku tekisin nopeeta. Mennään jos katsotaan tätä alkua. 97 Auba, niinku pace, 97 Walcott. Ja 94 Robben on jo niinku hyvä startti. Kuka sit tänne Marco Reus? Oisko mitä? Oisko EA diili? Okei, ei. Otetaan sitten, onks Record Breaker rolle vähän tylsä? No onhan se, mutta mä valitsen sen silti, elikkä nyt niinku 4 ekaa valintaa valittu ja huonoimmalla on niinku 94 pace. Eli tää on tämmönen sairaan hikinen food drafti kautta sairaan sweaty. Täällä on sitten Toni Kroos ja se on kaikkea muuta kuin sweaty 46 pacellään. Mut siinä on toi Saksa-linkki, niinku, että Bundesliigasta moni on saksalaisia, plus niinku, linkki Ronaldoon myöskin. Että niinku, Kroos olisi silleen kyllä ihan nice. Sääli, että ei ole Toti Kroos olisi niinku, paljon parempi, mutta kyllähän tämä Inform-versiokin tässä menee, jos ei parempaa tule. Ja sitten vaan keski-CM seuraavaksi. Tähän tulee jotain hyvää. Kevin De Bruyne, Marquisio, Pogba 91. Se on kyllä tosi kova kortti. Mun pitää vaan miettiä myöskin linkkejä. Että toi Walcottia mä en halua oikein tähän avaukseen. Mä haluaisin niinku Robbenin avauksen tai viimeistään vaihdosta. Mä haluan myöskin oikeastaan Auban avauksen. Sitä Bundesliga olisi niinku hyvä saada. Mutta tässä ei sitä kuitenkaan ole. Tässä on niinku Calcio Aalto ja Valioliigaa. Et kaipa se näistä tää Pogba on fiksuinta, mutta todennäköisesti ei päädy avaukseen kuitenkaan. Tulisiko tähän Bundesliga keskikenttää? No ei tuu. Ne on nyt kyllä aika kiven alla. Et tässä on Bastian Schweinsteiger, jos olisi vihreä linkki Pogba. Tää linkkaisi myöskin tohon Kroosiin. Ehkä tälle Schweinille olisi oikeastaan käyttöäkin jopa. Ehkä. Otetaan Schweinsteiger siis. Ja tehdään nyt niinku tällainen swappi. Ja sit vielä, nostaako tää? Tää nostaa vielä 3:lla, okei. Nyt vaan tää Auba on täällä aika yksinäinen tuolla kärjissä. Mä halusin Bundesliigaan, mut niin vaan se ajautuu pois Bundesliigasta niinkun EA tavallaan pakottaa, koska ei anna mulle Bundesliga-pelaa. Se on niinku vähän ongelmallista. Ja toi täällä olisi Inform Marcelo, mikä on kyllä jees pelaaja. Mut mä en sit tiedä, onko mä silti enemmän Alban, koska usein tulee Toty kautta Tots Marcelo. Ja joka tapauksessa Albakin on loistava laitapakki. Mun mielestä itseasiassa parempi kuin toi Inform-versio Marcelosta. Niin mä menen Alpaan. Tossa olisi ollut myöskin Rodriguez joo Bundesliigaan, mutta en halua sitä kuitenkaan välttämättä valita. Tähän Tots Hummels tai Normi Boateng. Molemmat kelpais, mutta ei tuu kumpaakaan. Koulibaly, Silvestre, Sakho, Maksimovic ja Vlaar. Tosi nihkeitä, niin kuin tai no, Sakho, Valioliiga, vihreä linkki Pogbaan. Kaippa se näistä on fiksuinta. Ottaa siis joo, ja sitten valitaan tänne näin. Onuoha, noni, Tots Syle, eli vielä pikkiriikkinen sauma pitää tää niin kuin Bundesliga-tiimi tässä elossa. Onko se fiksua ottaa Syle? En tiedä, mutta on kuitenkin massiivinen 93 defending, 90 physical. Niin kyllä mä niittenkin perusteella ton Syleen valitsen. Ja sitten tänne näin veskaa vaan Horn. Oblak, Moija, Asenho tai Sportiello. Mä kyllä pidän tätä Bundesliga-jutun tässä mukana ja otan tänne Hornin. Joo, kyllä. Nyt on avaus valittu. 75 chemistry. Toi nostaa 4:llä.
Elikkä musta tuntuu, että tää Robben jää tänne vaihtopenkille, mutta toi... Ottaisin se sitten niinku kentälle mielellään aika nopeasti. Me tarvitaan myöskin uutta hyökkääjää. Tää voisi olla tyyli vaan semmonen niinku chemistry-hyökkääjä siitä, että mä niinku vaihtaisin se heti pois. Et joku, vaikka joku tyyli ihan surkea englantilainen hyökkääjä, mikä linkkaisi niinku Walcottiin, kelpaisi ihan fine. Tyyli Andy Carroll, vaikka tuli nyt ekana mieleen. Sellainen, millä mä en siis tekis mitään, niin toi... Lähdetään hakemaan sellaista ja sitten uutta RPtä myöskin. Siinä on ne niinku kaksi kaikkein tärkeintä spottia. Ja sit mä heittäisin niinku heti varmaan alusta ton Robbenin kentältä. Tänne tulee niinku Kyle Walker, se on tosi hyvä RP. Et se korvaa ton Robbenin nyt tästä näin. Joo, toi tuo plus 8 kemistriä. Otetaan sit tänne näin, haetaan sitä hyökkääjää vaan. Haetaan jonkunnäköistä hyökkääjää. Elikkä Iago Aspas, sitä mä en kyllä tarvi, mutta täällä on Marco Reus, joka voisi pelata myöskin vasenta laitaa. Ja Reus ei kyllä... Se tois vihreä linkin Auballe. Joo, kyllä mä niinku Roysista dikkailin. Otetaan Reus. Mites Kemi? Tää nostaa 9. Noni, se on massiivinen. Eli nyt kaikki on vähintään 7 paitsi Walcott 6. Joo, meitsi ihan kyllä dikkaa tästä draftista tälleen. Ja nyt ei oo sitä niinku tylsää rolleja avauksessa, vaan nyt on niinku... On tää Reus, Auba ja Walcott kunnon sweaty-hyökkäys. Ja penkillä Ronaldo ja Robben tähän mennessä. Näyttää kyllä ihan siistiltä. Sitten vaan vaihtoveskaa, tää ei oo mikään kauhean tärkeä spotti oikeastaan. Meillä on jo ihan tarpeeksi hyvä veska. Totta kai joku Neuer olisi ollut vielä upgrade, mutta sitä ei tuu. Mut Hugo Loriskin menee maaliin, mut sit se vähentää ton syleen kemiaa, joten se ei olisi ainakaan niinku tällä hetkellä. Ja Loris ei oo mitenkään must maali, vaan mennään. Mä en oikein dikkaa sitä yhtään niinku... Moni varmaan tietääkin. Mut mennään nyt silti niinku näistä valinnoista Lorisilla niinku siisti rating 94 ja näin. Tsekataan sit mitä tänne tulee. Montoya, Tots Alexandro. En usko, että on mitään hyötyä sille niinku avaukseen tai mitään, mutta tässä on niinku, tää penkki on niin kova, niin mä haluan ottaa myöskin Alexandron tänne, niin nostetaan reitingiä entistä ylös, niinku entistä ylemmäs, ja katsotaan mihin reitingiin päädytään loppujen lopuksi. Jos niinku tällainen vaihtopenkki jatkuu, niin tää voi olla aivan fantastinen, ja tänne me saadaan Gaitan, Pjanic, Mkhitaryan, Payet tai Alonso, aika silleen nihkeitä. Alonso nyt periaatteessa linkkaisi, mutta Ei se linkkaa paremmin kuin Kroos. Joten otetaan Mkhitaryan. Siis ei oteta sitä, mä vaan mietin niinku pohden ääneen tuota vaihtoehtoa, mutta ei. Otetaan Payet korkeimman ratingin takia ihan puhtaasti. Tänne sitten vaan Sigurdsson, Carrasco, Eriksen, Schürrle. Schürrle olisi vihreä linkki Reusiin, mutta en tarvitse sellaista kuitenkaan. Otetaan Carrasco, korkein ratingin jaetulla plus Hunter. On ihan pätevää valuuttaa, ja sitten tähän näin, Benteke, Joao Mario. No nyt ei sit tuu reitingiltä enää niin spessuja, nytkin tulee ihan okota, mutta ei lähellekään sitä tasoa, mitä äsken tuli. Otetaan Riyad Mahrezin 86, Team of the Group Stage-kortti tästä näin vaan, vielä 5 pelaajaa valitsematta. Näin on nyt niin tärkeetä, mulla on jo niinku tää tiimi käytännössä valmiina. Toi Depucci nostais chemistriä RP:nä, ja me ehkä tarvitaan sitä chemiboostia niinku... Ei se nyt pahaa olisi. Sakho Fulkemille. Otetaan se nyt ainakin näistä valinnoista joo, mutta kyllähän niinku Walker on parvi. Jos mä saan niinku muutenkin 100 kemin, niinku, jos mä voin pelottaa Walkeria täällä, niin sit kyllä ehdottomasti Walker ennemmin, mutta katsotaan. Vielä 4 valintaa kuitenkin. Tänne tulee Traore, Hysai, Proto. Nice! Tots Insigne. Tää on kyllä kova. 94 reitter pelaa, en oo täällä pelannut. Ja totta kai legendarinen 99 pace löytyy täältä äijältä. 93 shooting, 98 dribbling, 95 passing, 80 physical. Tosi kovaa settiä. Kelpaa kyllä vaihtohyökkääjäksi ehdottomasti. Ja muokataan tähän väliin vähän tuota penkkiä. Jos vaikka rating nousisi 109 tai niinku 90, olisi ihan nice. Elikkä toi ei kyllä taida nousta vielä tällä penkillä, vai nouseeko? Joo. Edelleen jää 89. No ei se haittaa, vielä 3 valintaa tekemättä kuitenkin. Eli, mitäs tulee tänne? Tähän ei tuu kai mitään spessua. Gachi. Balenciaga, okei. Tässä on Shadow tällä Balenciagalla, ja kyllä sille on käyttöä, että joo. Toka vika valinta, nyt ei sit pärähdäkään enää niin hyviä. Tänne tulee hopeita. Hopeita sitten vaan, tässä on tää Mollo. Sillä on Hunter, mä en kyllä Hunteria tarvii, mutta otetaan oikeastaan enemmän tää Anchor täältä Toijalta. Ja nyt Chemistry Style Glitchi, elikkä toi... Joo, eli Shadowweita meillä oli 1 kappale, ja Anchoreita myöskin 1. Toi Shadow menee Depuchille. Ja Anchor menee Sylelle. Joo. Sitten oikeastaan... Joo, pidetään noin vaan. Sitten meillä oli 1 Hunter. Pitäisikö boostata Reusin? Joo, Reusille Hunter. Miksei?
Ja eiköhän se ollut siinä. Eiköhän se ollut siinä. Sitten tossa olisi myöskin Hawk. Oikeastaan pistetään Hawk Walcottille. Eipä se kai siinä mitään menetäkään. Ja sitten vielä viimeisen valinnan kimppuun. Mitä tulee tän? 190 ratingin kun saatais nostettua, olisi kiva, mutta tähän ei tule mitään sellaista. Elikkä nämä on kaikki non-rev-pelaajia. Victor Moses, mä tiedän näistä parhaiten. Kaikki on kyllä tuttuja pelaajia, paitsi tää Fedetski. Eli Victor Moses on meidän valinta myöskin tästä. Sitten tätä näin jätetään oikeille pelipaikoille ja näin. Kyllä tästä ihan jees food drafti tuli toi La Liga, Valioliiga, Bundesliiga, hybridi. Ja niin, Auba on avauksessa joo. Sääli kun ei tullut Tots Aubaa. Mä olisin sillä halunnut pelata paljon enemmän, mutta niin. No ei voi mitään, aina ei voi, tai niinku kaikki ei voi saada kerralla. Tänne vielä oli Syle, eli nyt on 88 rating. Se tippuu yhdellä. Okei, no ihan sama, 88 rating. Se saa keilata, nostaisikohan tää. Se nostaa 89. Mä vaan mietin, että pitäisikö mun laittaa Walker tänne vai ei. Ehkä ei kuitenkaan, toi niinku kemi on vaan niin paljon siistemän näköinen. Toisaalta jos vertaa statseja. No joo, siis jos mietitään, niin toi Walker voittaa kaikissa. Ja tää tiputtaa vaan Sakhon-kemia vissiin seiskalle. Joo. 7-kem Sakho ja 10-kem Walker mun mielestä on parempia kuin 10-kem Sakho ja 10-kem Debuchi. Tää on mun mielipide. Että toi, vaikkakin se kemi nyt ei ole se 100 todennäköisesti ainakaan, niin mä teen näin siltikin. Kyllä ne niinku, tai se pelaajamateriaali on tärkeämpää kuin chemistry mun mielestä ainakin. Eli tästä tulee vielä toi manageri totta kai. Eli tänne tulee tota Englannin nelostasoa, La Ligaa, Calcio A:ta, Ranskan liigaa ja lisää La Ligaa. Eli tää boostaa nyt yhdellä. Tää ei boostaa yhtään. Tää tulee yhden boosti myöskin, ei yhtään. Ja yhden boosti myöskin tästä vissiin kyllä. Eli eipä sillä kai niin väliä, mutta voitais ottaa vaikka tää Antonio Ardabel. Otetaan enemmän tää Ernesto Valverde. Noin! Eli 97 chemistry, 89 rating, kovan luokan drafti, tosi sweatejä pelaaja, jengi täynnä, on Robbenia, Aubaa, Roycea, Walcottia, vanhoja kunnon FIFA-legendoja. Keskikentällä vähän ehkä pelottaa tää, että tässä on niinku Kroos sekä Schweinsteiger, molemmat niinku tollasia hitaita kavereita. Ja Schweinilla kun on vieläpä high, niin toisen kunto tuppaa loppumaan jossain vaiheessa peliä. Mutta esim. Tää Aleksandro on oikeesti aivan huikee niinku supersapina CM-tontille. Ja hyökkäykset on heittäin niinku Insignia, Robbenia ja Rolleja. Tää on niinku vähän ylitarjontaakin oikeestaan. Varmaan ekana ainakin alussa otan niinku vaan Robbenia ja Insignia, ketä tää Rolle on jo vähän silleen nähty. Tai ehkä se päätyy kentälle. Katotaan! Anyway, heitetään noin instructionit vielä ihan nopeesti. Eli laitapakit stay back while attacking. Kaikki tonne vielä Walkerille. Kaikki CM:t stay back while attacking myöskin. Kaikki hyökkäät get in behind ja press back. Eli tuolta Auballe ja sitten vielä Walcottille. Noin, ne on nyt valmiita. Voitettiin viimeksi tosi surkealla draftilla, ja totta kai tavoite on myöskin tänään voittaa vähän paremmalla draftilla, että ei kai siinä. Lähdetään kattoon, että miten niissä peleissä sitten käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis, tässä oli 4-4-2, siis toinen variaatio. Kärjessä oli Mertensiä sekä Lukakua, Toti Ronaldo, Biglia, McCarthy, Lens vissiin toi oikea laituri, Marcelo, Matip, Kone, Klein sekä Bekovic. Ihan jees tiimi, 88 rating, 95 chemistry. Ja toi, tää itse peli oli erittäin surkee tää eka peli, siis erittäin tylsää ja myöskin vähän lagista, elikkä toi, tässä heti alussa mein niinku tein pari maalia, sen jälkeen tää äijä niinku vähän vaihtelevasti välillä jättää ohjelmin, välillä pelaa ja välillä liukutaklaa tyhmästi, välillä pistää paussia vaan ärsyttääkseen, tekee kaikkea tyhmää. Ja tää oli siis suomalainen kaveri ja toi, ei kyllä ollut yhtään hauskaa, että tässä meni jopa puoli tuntia niin kuin pelata. Ja tässä nyt tuli muutama maali, ei tässä ollut tässä koko pelissä oikein mitään pointtia. Huono pelaaja, kyllästyi sit siihen ja alkoi pelleilemään. Pelleilemään aina välillä. Et joo, ei kiitos näitä enempää, tää on niinku pelkkää ajan tuulausta. Mut kuitenkin tässä nyt loppulukemat vielä Marco Reus heittää 5-0, ihan jees veto, siis ei siinä mitään, mutta eipä tossa nyt paljon tuulettamisena heittää kuitenkaan. Eli tää peli siis päättyi 5-0 näissä tilastoissa, mutta nois nyt ei paljon kerrottavaa ole. Ja toka vastusta tulee tässä 4-4-1-1 formationillään. Siellä on Kärje Sanchez ja Pogba CF-nä. On Kante, Martial ja Thiago Robben. Tommonen Bundesliga valioliiga hybridi. Tots Hummels, Philipp Lahm, Van Dijk, Loris ja sitten LB:nä vielä Cesar Azpilicueta. Tää on ihan ok tiimi oikeastaan. Ei mikään erityisen hyvä kuitenkaan mun mielestä. Ja tästä Aupa pääseekin heti läpi ja toi viimeistelee varmasti low driven shotti verkon perukoille sinne niin.
Ja toi mennään 2-0 johtoon myöskin, eli Marco Roissi tekee liikettä. Mutta Aapo mennään ainakin vielä itse, löytää sieltä Theo Walcottin, ja Walcott sitten viimeistelee niin ikään hyvin samalla tavalla kuin Aapo vähän aikaa sitten. Ja tuloksena myöskin sama juttu, eli pallo on siellä maalissa. Puoliaikataulun mentiin 2-0 tilanteessa, näytti ihan hyvältä, mutta ei mitenkään älyttömästi hallinnut, että niin kuin aika vähissä oli molempien paikat, mutta toi pääsee kuitenkin kaventamaan tästä 2-1. Eli kattokaa mikä tila Sanchezilla on, mä en ymmärrä missä mun topparit oikein oli, ja Sanchez sitten niinku kiittää myöskin siitä saamastaan tilastaan. Ja tästä tulee vielä tasotuskin. Elikkä Alexis Sanchez jälleen kerran, erittäin hyvä viimeistely. Mitä muuta kuin mä voin oikein sanoa tohon, kun että hyvin tehty maali. Mut sitten Auba vetää tässä päin, mutta Roppe voittaa ton pääpallon, puskee tyhjiin. Ei mitenkään kaunista, mutta tehokasta ja tarpeellista. Ja vielä ihan lopussa Lorenzo Insigne, jonka otin myöskin puoliaikatauolla kentälle, niin toi iskee 4-2 ja näissä lukemissa myöskin päätetään tää peli. Eli joo, sellainen peli sitten tällä kertaa. Aupa teki maaleja, Roppen, Insigne, muutama eri maalintekijä, Walcottkin teki vissiin, eli niin kuin 4 eri maalintekijä oli tässä maat. Siis tässä on vielä nopea tilastot, että niin kuin hallitsin aavistuksen, mutta kuitenkin tää oli hyvä peli, paljon parempi kuin se edellinen. Ja toi välierävastustaja tulee joka tapauksessa tässä. Kova tiimi, 4-3-1-2, paljon sinisiä kortteja. On kärjessä Auba ja Neymar ja Kämina Pastore. Sitten on toi Vidal, Thiago, Toti Iniesta, Azpilicueta, Valencia, David Luiz. LPtä en tiedä nimestä, joku Tots-äijä kuitenkin ja maalissa Tots De Gea. Tosin Kemi tuossa jengissä oli vähän kyseenalainen ehkä, että ei missään nimessä mikään hyvä. Mutta, tästä näin Roy syöttää Auballe. Auba sieltä sitten syöttää täällä Kroosille. Kroos hetken aikaa driplailee, löytää Pogban. Pogba saa sieltä niinku pelattua itsensä vapaaksi. Ja siitä voimalla pallo verkon perukoille. Mutta sieltä tulee myöskin nopea tasoitus, eli Cristiano Ronaldo nousee korkeimmalle kulmassa. Hyvin pelattu kulmatilanne, meikäläinen oli ihan pihalla tossa. Ja mentiin puoliaikatauolle 1-1 tilanteessa, tasaisissa tilastoissa myöskin. Tämä on oikeastaan tolli vähän enemmän vetoja ja mulla pallohallintaa. Eli ne on siis tasaiset tilastot, niin kuin mä tuossa aiemmin mainitsinkin. Sitten Roppen tekee tälleen, ei niin hieno maali, mutta jälleen kerran tärkeä maali, tai no en tiedä kuinka tärkeä, nimittäin toka puolella niin kuin täysin meikäläisen showta. Eli Marco Reus tästä pistää sitten jo 3-1, ja toi tää tulee sitten vielä 4-1 maalikin. Mä tykkään ton niin kuin jengin, kun tuossa on noi tulokset, niin mä tykkään tosta lyhenteestä olla niin kuin Sly-lyhenteenä. En tiedä tarkoittaako tossa Sly-peliä vai mitä, mutta niin kuin mä oon jossain Q&A-videossa maininnut aiemmin, niin Slythan oli siis mun leipipelejä lapsuudessa, edelleen diikkaa niistä kovin. En ole nyt vähän aikaan pelannut, mutta niin kuin yleensä perinteisesti kerran vuodessa pelaan ne kaikki läpi. Et se on kova pelisarja kyllä, tykkään ehdottomasti. Rolle pisti vielä 6-1 ja siinä tilanteessa myöskin päätetään tää peli, eli niin kuin eka puoliaika vielä tasasta, toka puoliaika ihan niin kuin olisi ollut niin kuin eri pelaaja niin kuin ohjaimessa kiinni, että oli niin kuin sellainen tasoero. Ja toi 6-1 tosissaan peli päättyy ja edetään Fooddraft-finaaliin, tässä on vielä nopeasti tilastot, että niinku niittenkin puolesta hallitsin selkeästi. Ja toi finaalivastustaja tulee vielä tässä, 4-2-2-2, siellä on Tots Suarez kärjessä ja Cavani myöskin 91, kova urukualaiskärkikaksikko, on Mkhitaryan, Kokeelin, Matuidi sekä Pastore, Tots Carvajal sekä Piqué, De Gea, Bellerin ja LB, tää en nyt ehtinyt nähdä. Joka tapauksessa tääkin finaali oli silleen aika helppo. Tää oli oikeastaan Theo Walcott show melkeinpä. Tästä tuli Walcottin ensimmäinen maali. Ja Walcott, niin kuin sanoin, kun kerran on showmies, niin pistää myöskin useamman maalin. Eli täältä sitten ensinnäkin Aubameyangin blokkaa meidän oma pelaaja. Olisiko ollut Royce vai kuka? Royce tai Kroos toi kaiketi oli. Mut sit kimpoo Walcottille pallo ja Walcott upottaa. Ja tästä tulee jo hattutemppumaali. Kaunis viimeistely. Ja joo, siis joo, Walcott show eka puoliaika. Ja menitin puoliaikatauolle 3-0 tilanteessa selkeästi mun hallinnassa. Tuonne mä tiedän niin selkeästi, kunhan toikin niinku paikkoja sai, mutta ei vaan viimeistely niistä. Ja loppulukemat upottaa, ei oo vielä. Päättyykö se 4-0 vai mitään? Pogba ainakin teki 4-0 maalin. Mut joo, tulee vielä lisääkin. Joo, kyllä. Elikkä tätä Walker sitten kuljettaa. Löytää Roppenin takatolpalta. Ja Roppenilla totta kai helppo työ mä tätä, tai niinku pistää pallot tyhjiin. Ja nyt sit 6-0 tää peli päättyy, joo nyt mä muistan. Elikkä täältä vielä Auba kuljettaa tossa, siinä on Insigne myöskin mukana. Pelataan Insignelle tyhjiin, mä tiedän, ehkä ei tarvi suetata niinku noin selkeässä pelissä. Mutta tää on se pointti, silloin niinku useammin jengi rage quittaa ja mä säästän aikaa siinä. Joten sieltä mä suettaa, jos on vaan niinku chanssi, ei se nyt kiellettyäkään ole. Elikkä voitetaan Fooddraft-finaali varsin selkein lukemin 6-0. Ja näissä tilastoissa, elikkä taas kerran toka puoliaika oli niinku selkeästi mun hallintaa. Ja kyllä,
se on meidän toinen Fudraft-voitto nyt putkeen. Tästäkö alkaa uusi voittoputki? En tiedä. Nimittäin tämän, tämän kuvaamisen jälkeen mä lähden Lissaboniin, joten siinä on niin kuin yli viikon tauko seuraavan draftiin. Eli mä en usko, että voittoputki jatkuu sen jälkeen. Mutta kuitenkin, pelit päättyi 5-0, 4-2, 6-1 ja 6-0. Se tokapeli oli tiukka, mutta muuten aika selkeätä hallintaa. Joka tapauksessa lähetän vaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli jo sellainen Fudraft sitten tällä kertaa. Pelit meni tosi hyvin, että siis tiimi oli laadukas ja toimi just niin kuin halusinkin. Otin vaihdosta välillä kentälle Ronaldoa, varsinkin ekassa pelissä taisi. Itse asiassa se palasi vaan ekassa pelissä, mutta sitten niin kuin Roppena otin aina. Insigne otin usein ja Alexandron aina keskikentälle myöskin. Tai sitä äijä on aivan huikea niin kuin box-to-box CM-nä, niin kuin myöskin LP-nä totta kai, mikä onkin se niin kuin normaali pelipaikka. Ja eipä kai sinne, tämä oli siis erittäin tavallaan niin kuin sweaty draft, ja nähtiin myöskin hikisiä maaleja. Hyökkäyskolmikko Marco Reus, Auba sekä Walcott kyllä vakuutti aivan täysin, mutta se nyt ei mikään yllätys ole, että totta kai tällainen hyökkäyskolmikko toimii tässä formationissa varsinkin. Että toi, claimataan meidän palkinnot vielä tästä, niin toivotaan jotain hyvää. Tyyliin Walcott kelpaisi nyt palkinnoista, kun ei ole niin kuin pitkään aikaan tullut, nyt kun olisi aika joku hyvä palkinto, sodankoon tai coinsa, ja jompikumpi niistä, ei, please, sä pystyt siihen, mutta ei, me saadaan 2 kappaletta Rare Codepack sekä Premium Codepack. No joo, tää on kyllä aika huono draft-voiton niin palkinnosta, yksi niistä huonoimmista, ehkä jopa huonoin, se on vähän mielipidekysymys tottakai, mutta kuitenkin, ekana tästä tää Premium Codepack, toivotan tarkemmin tyylin 82 tai tällaisia 83 siitä ylöspäin, nimittäin ne myynyt tällä niin aika paljon noitten Team of the Season Guarantee-packien takia. Tää tulee kuitenkin vaan Valeri, et ei tullut edes Rare-pelaajaa tästä, joten se on aika köyhää. Saadaan myöskin tämmönen hopeipelaaja kuin Jan, mä tsekkaan sen hinnan ihan nopeesti. Elikkäs, joo, tälle ei todellakaan mitään hintaa. Mut kun se multa puuttuu, mä heitän sen kuitenkin klubiin, mut diskardataan tää äijä, tai itemi, samoin nämä, joo. Ja noi duplicate-pelaajat sitten transfer-listalle, vaan suoraan ja loput sitten klubiin. Ei ollut mitään hyvää siinä, mutta en myöskään odottanut. Mutta näistä kahdesta Rare Codepackista, kun se tulisi yksi walkout ja tulisi yksi informi, jotain ihan ok edes pelaajia, niin mä olisin ihan tyytyväinen. Elikkä eka lähtee tästä. Ja siellä on Man of the Match-kortti! Kuka tää on? Oi! Okuretska! Mitä ihmettä? Mä en edes tiedä, että tää on päkeissä. Mä en siis oo tsekannut tuota koko Man of the Match-sarjaa. Mä tiedän, että siellä on Pepe ja Vidalin Man of the Matchit päkeissä, ainakin oli aiemmin. Onks ne vielä? Tai siis kun tää video tulee julkinen, ei tietenkään oo enää, mutta mitä ihmettä? Mä en edes tiennyt tästä kortista. 84 Goretzka. Aivan hullu pelaisi. Mä oon ollut tän normikortilla tossa Foot Champions pelasi joskus aikoja sitten. Ja sekin oli aivan huikee. Mut siis 84 overall, 85 pace, 82 defending ja physical, 85 dribbling, 80 shooting, 84 passing. Siis tää tuli aivan puskista, täytyy sanoa. Tää on vielä nuori kaverikin, 95 vuonna syntynyt ja toi. En mä tiedä, onko tällä arvoa sen enempää, kun se on niinku totseja päkeissä, mitkä on tiputtanut muita äijä hintoja. 10K-200K, please, myy paljon. Siis tää on yksi Draft to Glory-sarjan parhaista paketeista. Mä en tuulettanut hirveesti, kun mä olin ihan shokissa, että mies, että tässä tuli jotain. Wow, okei. Okei, siis toi. Nää ekat näytti menevän silleen niinku, halvi oli niinku 199K, sit niinku suora tiputus 40K romahduttaa odotukset. Mut silti ihan sairaan siisti flöö ja kyllä tää niinku mulle kelpaa ehdottomasti. Et semmoset 40K vähän reilukin taitaa saada tästä ja niinku mulle ei todellakaan liikaa coinsia tällä hetkellä ole. Joten plussaa vaan siitä, loistavaa. Et oli ainakin vörttiä pelata tää drafti, kyllä. Come on, Goretzka. Tuisko toinen joku Man of the Match-kortti tästä paketista vielä? Joku vielä parempi. En kyllä voi vaatia ton jälkeen mitään, paitsi ehkä sitä walkouttia. Ehkä sellaisen mä ansaitsisin myöskin mun draft-paketeista. Mutta ei ehkä tänään. Kuitenkin tästä lähtee. Ei oo walkouttia, ei tietenkään. Ja nyt on pieni flare. En valita. Joku 82 vähintään. Se on tää Ruben Castro, se on 81 vaan. Ei tullut niinku muita sellaisia, mitkä myis enempää. Mut hei, me saatiin niinku enemmän kuin tarpeeksi joka tapauksessa. Myöskin nää squadfitsit on ihan mukavia, nehän mä myyn nykyään kokonaan, koska toi en käytä niitä enää, vaan käytän tollasia playerfitnessejä, koska se on vaan niinku järkevämpää mulle, kun mulla niitä on yli 1000 vielä jäljellä, ja niiden myymisessä olisi niinku, se olisi turhempaa, mut siis hei, me päkättiin Man of the Match-pelaaja, siis toi Flea oli kyllä siisti. Let's go! Siitä saa sen 40K vähän päälle, et niinku, menee tän sarjan parhaimpiin paketteihin ihan senkin takia, koska mä en niinku liikaa hyviä pelaajia ole päkännyt tässä sarjassa. Joka tapauksessa, eiköhän tää jakso ollut nyt tässä. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa.
Tässä on kaiken Food Draft Connectionin soittolista, ja tässä on joku muu video. Sä voit klikata ne molempia tsekata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!